Hei arvoit saavutis, mikä meni, siellä on mun nimi Nokke Plays. Tervetuloa seuraava uutta Limited Modea. Tänään siis lentokone tuli takas uuden aseen kerran. Yes sir! Ja tänään päätään lentokone modea Finlandielen kanssa. Mitä äijä broidi? Hyvä broidi. Onko kaikki hyvin? Tää on tosiaan meidän toka kerta, kun me yritetään tätä. Tässä ei oo niinku mitään järkeä niille, ketkä ei tiedä, mikä tää modi on, niin tässä on vaan lentokone sotailua. Ei niinku, jos sä niinku ländäät jonnekin tähän, niin sä kuolet saman tien. Jos sä niinku hyppäät pois lentokoneesta. Älkää hyppätkö pois lentokoneesta. Mä tein sen virheen, ei tuntunut hyvältä. Ja sit jos niinku lentokone tuhoutuu, niin sulla on niinku kolme tuossa ylhäällä näkyy, että kolme chanssia saada uusi lentokone. Mut siis se kolme chanssin jälkeen, kun sun lentokone tuhoutuu kolme kertaa, niin sit sä oot niinku grk, sit se peli loppuu siihen. Mut mä en oikein tiedä, miten tässä niinku voi voittaa, bro. Ainakin pitää ampua noita äijä, ketkä on niinku tuossa kyydissä, ketkä. Oh, bro, älä anna armoa noille, okei, bro. Oi, varo. Ja näistä, kuten huomaat, tosi niinku tosi ympyröitä, just noin ja eri värisiä tälleen. Niin niistä esim. Aseita. Mä annan lyhdy. Käänny ympäri. Mennään, mä menen hakee yhden jutun. Käänny, bro. Meen zigzagi, bro, ne ampuu ihan meen niinku vieressä, tietkö. Hyvä. Voisko toi tuhoutuu jo? Kato mitä mä voin hakee. Kultainen vai? Oh, dessu! No niin! 73. Voi juma! Mä kuollaan ihan juttu. Me hakee heti jostain, bro. No kun... Hyvä! Yes! Me paradaisi, siellä on heti. Kolme tappua tässä vaiheessa. Jos sä tuus täällä, päätä samanen tilanappia pohja, koska meillä on 20,000 tilaa täynnä. Ja käytä mun itemshop koodi Dokke tässä, ei maksa sulle mitään. Laita alas kommentti, jos saat lisää limited modea tällaisia niinku pelejä, you know. Mut niinku, nyt me saatiin kulta, nyt se uusi asia olisi kiva saada myös, broidi. Me hakee tääkin. Tämä. Oo, meillä on taas hyvin HP. Mikä tästä? Oho, oh, minigani! Bro, GG is the chat, baby! Mitä jee, tää on niin hyvä tässä modis, no joke. Kato, mä ammun jengiä. No niin, mä sanoin ei. No niin, bro. Mä hakeen oikein, täällä on lisää näitä. Joo, mä hakeen täältä lisää. Sitten bro. Ja sit noista jutusta on myös niinku lentokoneessa eri aseita, tietkö? Raketteja, lasereita, tommosia juttuja. Mut nää laserilla on aikaa, mun laserit meni turhaan. Niin meni aikaa, mut en mä tiedä, niitä on vaikea käyttää. Oho, infantry. Tuli toisen. Tästä niinku tuli riflemuoto, se uusi asia on siis semmonen. Mut nyt pitää hommaa niinku sellainen kultainen tommonen juttu. Mennään hakee tää. Meillä on vielä hyvin. Meillä on kaikki hyvin. Mulla on tuolta luoti mun minigunis, bro. Mikä tässä keissi? Mä en tiedä, mistä ampuu. Takan. Mistä? Ah, täällä. Tässä menee helttiin. Mä tapan ne. That's what I'm talking about, baby. Yes sir, me hakee noin jutut nyt, että saada, tiedätkö, helttiin lentokoneeseen. Se on tosi tärkeetä. Anna meille helttiin. Ei näistä, vihreitä saa. Ja muista niinku paremmista. Näistä kummoneista ei saa mitään, joo. Tos virheet tos alhaalla on yks. Ja sit tuolko on yks. Oota. No voi vitsi vielä. Mennä hakee täältä. Sit saa tuli niinku 500 helttiä tähän lentokoneeseen, et mä en tiedä. Mut tää on sika oikeesti hauska moni, jos osaa niinku pelata tätä. Like no joke, me ali. Eiku mitä, ei saatukaan. Niistä varmaan, näistä punaisista, tässä oikeel. Me hakee tää. Vasemmalla. Ei näistä mun mielestä. Näistä on itselleen HP:t näköjään. Pitää hakee punaisia ja semmosia. Mä en tiedä yhtään miten nää menee nää värit. Kato, täällä on yks. Sä oot hyvä kuski, bro. Mikä toi ääni oli, oh my lord. Kato, 1000 HP:t saa noista. Okei, punaisista saa 1000 HP:t lentokoneeseen. That's it, baby. Okay. Mä yleensä vihaan pelata tällaisia niinku tällaisia modeja, mut tää lentokone mode on sikö hyvä, että lentokone tuli takas, like nice. Laita alas kommentti, miten meidät saat tästä modista. Ja sit tällä duo mode vielä vitsin hauska. Oh, vara. Lennä zigzagia tälleen. No, mä tapoin senkin.
Se on niin lovi. Missä täällä on lentokone sota hemo? Odota tää. Meillä on kaikki hyvin ollut. Mitä kuskinoa meidän takana? Mä tiedän. Varo, rakenna. Me hakee punaiset, Joo, me yritän, mutta täällä oli kaikkialta. Lennä pois täältä. Okei, okay, mä menen tänne suuntaan. Me tänne oikealle, me tänne, siellä on punaiset. Oota, mä yritän saada tän. Oh my god, meillä on ihan sikana tappoi. Paljon se on tappoi? Mulla on 5. Mulla on 7 tappoi, mä oon sulla. 5. Vits, mä sain jotain reilut. Yritän hakee punainen pura, muuten me kuollaan, meidän lentokone hävii. No. Oho. Hae punainen, bro. Mä oon siis satanut, noin ei oo shieldiä, ne? Yks heddo. Oh my god. Se on lovi. Ei! Mulla on no äijät, me jahertaa vielä. Nyt meillä on 2 lentokoneen mahdollisuutta. Mutta tiedätkö, mitä meidän pitäisi tehdä? No? Tiedätkö, kun joku tulee meidän lähelle näkymään silleen kuskissa. Tuo ajaa, nopea. Mä ajankin. Mä en mene takana nyt äijä. Tää minigun on niin OP tässä aseessa. Nää. Lennä vaan pois. Kulta hakee lisää nyt. Oi vittu, meidän takana ei varo. 18. Alue pienenä koko ajan muuten, holy damn. Enää 8 lentokoneet meidän lisäksi, 7 lentokoneet meidän lisäksi. Okei. Okay. Ota toi punainen tosta. Ne, hyvä. No niin. Yritän mennä aloille nopeesti. Yritän saa vaan hakea helttejä, tietkö? Yritän löytää punaista jotain. Mihin punaista mä löysin? Please, ala muuttaa sen. Jes, se olisi tosi hyvä. Me saadaan 1000 helttiä, meidän täällä saatais heltti täyteen. Vitsin kova äijä. Mä en tiedä miten tässä pystyy, enää 5 meille, bro, tästä tulee voittopeli musta tuntuu. On lolo, no niin. Nyt meillä full elämä. Vitsi, mä en näe niitä. Mä sain. Joo. Me tän perään. Solvi. Mä sain sen. Yes. Mä saan senkin. 12 tappoa! Tää vielä, tää. Lennä vaan. Mulki on minikään me. Tänä hetki. Mut lennä, bro. Mä tarvitaan, että sä lennät. Varo ylhäälläkin alue. Tää alue tulee niinku ylhäältäkin, tietkö? Me hakee tää. Tai tää, just se. Tässä ei saa mitään näköjään, mutta... Enää 2 meidän lisäksi, bro. Tästä on pakko tulla voittopeli, oh my god! Vitsin hauska, mori. Suosittelen jokaiselle kokeile tätä. Nyt, bro, yritän hakee punainen. Bro, aja. Oho. Bro, miks et ajaa? Ei, bro, mitä sä teet? Sun piti ajaa koko ajan, bro. Aja nyt saman tien, okei? Okay? Enää 2 äijä, meillä on pakko hoittaa tää. Missä se on? Tässä. Mä saan sen hyn. Mä sain sen. Yes. Enää yksi meidän lisäksi. Yksi lentokone, bro. Hae helttiä tälle, ei tarvita helttiä. Nyt älä please ikinä luovuta ajamisesta. Mä ammun sä ajat. Tässä. Joku 2. No näköjään meillä, joo, tää menee tällä näköjään. Haetaan nää, no lovei.
Kuolkaa, kuolkaa, kuolkaa! Ei, mun loppu mennä! Kuolkaa nyt! Paljon noilla on tota juttu, bro! Aja vasemmalla, aja pois, aja pois, aja pois! Sun aja pois, aja vitsiä täältä, aja vitsiä täältä! Me hakee täältä! Saaksit mitä, mä en tiedä. Aja pois, älä mene keskelle, bro, me ollaan ihan lovei. Bro, mitä sä teet? Eikä, me oltiin niin lähellä, mut meillä on aika sikana tappoja. Paljon sä tappoja? Paljon sä tappoja jotenkään? 7. Mulla on 14. Mut tää oli ihan sika hyvä modi. Kokeilkaa ihmeessä tätä modia, katsokaa. Mä en tiedä monta kertaa näillä on jäljellä, ne varmaan voittaa molemmat jännittää. No niin, nää voitti tää. Kato, tää on tää uusi ase muuten. Mä en kerro niitä näyttää, mä en saa näytettyä teille, mut... Nää antaa hyvin näille jengille, oh my god! Antakaa yksi legendary chest taas jälleen kerran, ooooh! Nää antaa hyvin jengille. Kato, kato, kato. No niin, se oli siinä. Jos olis näin saatu, niin se oli GG's in chat. Mut kiitos, että katsot tän videon tähän asti. Laitaas kommenttiin, mitä mietit tästä modista. Ja haluatte lisäällä sen niinku limited modi gameplaytä. Ja tilaa mun kanava, käytä itse, kun oli dokke tässä. Kiitos, antakaa niille, se olisi peace and out. Yes, sir!